Hyvää päivää. Meillä on tällainen vesikupponi. Niin. Tuossa. Siellä on, olisikohan siellä nyt vetää 0,5 litraa, niin olisikohan siellä nyt 4 desiä vettä. Nyt me pistin sen mikroon. Tonne. Tuolla. On. Siellä se suhisee. Sitten meillä on tällaista mömmöttiä. Tää on tällaista kivan näköistä. Siinä lukee sitruunahappo. 330. Sitten minulla on tällainen hengityskoneen vesisäiliö. Ja tänne pistetään vettä. Ja se kosteuttaa hengitysilmaa. Ja tänne kertyy kalkkia tänne reunoihin. Tää on uutena rosterivärinen. Niin kuin nyt näkyy, niin se ei kyllä ole rosterivärinen. Niin ja toi on edelleen tuolla. Sitten otamme lusikan ja tällaisen cocktail-tikkuvartailun. Tällainen. Tjukkutti. Stab. Jokohan riittäisi. Katsotaanpa. Vielä vähän. Se on muuten talvi tullut tänne Tampereelle. Ei kun Nokialla. Miten muuten pidetään hullua jännityksessä? Nythän on riittävän oikean lämpöistä. Ehkäpä. Pistetäänpä tuohon. Sitten yritetään hörväyttää täältä. Hyvin varovaisesti tuonne. Katsotaan mitä tapahtuu. Ei tapahdu mitään. Tapahtuuhan. Se on niin kuumaa tuo vesi, että se sitruunahappo lähti kiehuu heti. Sinne meni nyt loppupeleissä 5 ja menisin tällä sekoittaa. Mutta enpä sekoita. Maistetaanpas tuosta. Oi kun maistuu kirpeälle karkille. Sitten tällä mä vatkuloin sitä. Tällä puutikulla. Tää ei sula. Ehkä. Mene nyt sekaisin. Tää ei muuten haise millään. Joo. Vielä on vähän raetta pohjalla. Noin, nyt sitten jännityksellä seuraamme, että mitä täällä tapahtuu. No sen mä tiedän, että tää menee ohi. Olenkin siirryttänyt järjestelmän kaadin ystävällisempään suuntaan. Ja voin sanoa, että ei kiehu, mutta koska on kuumaa, niin reagoi aika rohkeata vauhtia ton kalkin kanssa. Jos tänne pistäisi pienen eläimen luita, vaikka kanan siivren luita, niin ne häviää sitten tuohon. Ja edelleenkin maistuu toi vesi ihan kirpeille karkille. Siinä vaiheessa, kun kupliminen on lakannut, niin katsotaan kohta tulosta. Ja nestehän kaadetaan sitten talteen. Ei heitetä roskiin. On muuten rauhoittumaan päin tuo porina. Nyt voidaan tarkkailla. Siellä on edelleen vettä, mutta näyttää ihan rosteriselta. Ja tuolla näkyy tuo pahin alue vielä. Niin se siellä puhisee. Siinä kohtaa on ollut lämmitysvastus kuumimmillaan tuossa alapuolella. Niin se siellä edelleen hetken aikaa. Tjuh. Sitten tuossa ulkoreunalla näyttää olevan vielä pieniä määriä. Niin mä siirrän tämän tiskialtaaseen ja pyyhin vähän pensselillä. Tämä on tällainen voimakkaan tyylikäs Lidlistä ostettu maalailusutili. Toi
toi pohja on sen verran metallinen, niin se hohkaa lämpöä pois. Niin sen takia se oli äsken tuon, ei se ole pannun alunen kuin tuo. No tuon kankaan päälle, mikä sen nimi nyt onkaan. Katsotaan kohta, että miltä tää näyttää. Ja siinä se on nyt sitten lopputulos. Ohuesti, vaikka onkin nyt parempi valo, niin ohuesti on rosterisemman ja puhtaamman näköinen. Tuolla on vielä vähän märkää tuolla, mutta aika hyvin se kuivu. Tuohon jää vähän valkosta, kun en jaksanut ihan loppuun asti hinkuttaa sillä pensselillä. Mutta se ei haittaa. Itse vesisäiliö on kohtuullisen puhtaan näköinen. Joo, että ihan vaan yläaste kemiaan. Joo. Niin, se kysymys. Että miten pidetään hullua jännityksessä. No, mä kerron huomenna. Hehe.